Moikka! Ihana nähdä taas! Ja jos et ole aiemmin kattonut mun videoita, mun nimi on Iida ja tervetuloa mun kanavalle. Niin kuin noista alkuklipeistä näkyy, niin meillä on ihan täys kaos täällä meidän asunnossa. Me ollaan vihdoin saatu tää kämppä myytyy ja itse asiassa eilen kirjoitettiin alle paprut ja Emil osti meille uuden kodin. Me ollaan siis muuttamassa. Pysytään Lauttasaaressa, mutta tuntuu jotenkin siltä, että me mennään niinku lähemmäs merta. Mutta mä ajattelin, että mä nyt vähän pistän jotain värinaamaan ja voisin vähän kertoa siitä, että miten tää prosessi nyt meni, koska tässä on kuitenkin tapahtunut aika paljon nyt viime aikoina ja mä oon puhunut aika paljon vaan raskaudesta, niin mä kerron mitä elämässä tapahtuu. Tässä kävi nyt niin, että asunto oli myynnissä. Me oltiin pistetty tästä yksi hinta. Mutta me huomattiin sitten, että se ei kauheasti houkutellut ihmisiä, joten puhuttiin meidän kiinteistövälittäjän kanssa. Sitten todettiin, että lasketaan vähän sitä hintaa ja katsotaan, että miltä sitten vaikuttaa. Niitä näyttöjä olikin aika monta ennen kuin sitten nappas. Mutta onneksi se vaatii sen yhden kiinnostuneen ihmisen. Ja nyt sitten oli yksi pariskunta, joka päätti muuttaa Helsinkiin ja osti sitten tämän meidän kaksion. Ja totta kai meille ihan älyttömän ihana ja hyvä tuuri, koska me halutaan päästä pois täältä nyt ennen kuin Herra syntyy, niin kuin mä mun mielestä olen sanonutkin jossain aikaisemmassa videossa. Mutta nyt ollaan joulukuussa. Eli huomenna alkaa 1. päivä joulukuuta, niin pari kuukautta jäljellä laskettua aikaan, niin halutaan kuitenkin silleen, että ei jätetä ihan viime tinkaan sitä muuttoa. Et mieluummin vähän tälleen niinku, että ehtii sitten asettua aloille ja saada sinnekin sitten ostettua kaikki ne isot kamat. Elikkä sängyt ja vaunut ja tällaiset, jotka sitten täällä näin ois vaan seissyt jossain laatikoissa. Sen lisäksi niin meillä kävi tosi hyvä tuuri tämän uuden asunnon kanssa. Se on vähän vanhempi talo, mutta se kämppä, siellä on tehty putkiremppa just. Siellä ei ole asuttu sen putkirempan jälkeen, joten tosi freesi kaikki pinnat ja vessa esimerkiksi. Siellä on ihan käyttämätön vessa ja se on kolmio, niin siellä on sitten herrallekin oma huone ja kaikkea, niin se vaan oli ihan täydellinen ja muutenkin niin tosi valoisa ja ihana. Niin me päästiin sitten katsoa sitä ja heti ilmoitettiin, että tää me halutaan ja sit pistettiinkin pyörät pyörimään sen suhteen ja nyt se on sit meidän. Eilen siis tehtiin kaupat, Emil kirjoitti nimet alle ja tänään heti kiinteistövälittäjä, joka möi sen kämpän meille, niin tuli tuomaan avaimet ja nyt me päästään heti sinne viemään kamuja, joten se on niinku päivän proggis. Me oltiin sitä paitsi nyt tässä näin viime viikon lauantaina, tai nyt lauantaina, niin oltiin Tallinnassa, joten mä voisin pistää siitä nyt tähän näin väliin klippejä, koska mä otin aika paljon b-rolleja, en hirveästi siellä kehdannut puhua kauppakeskuksissa ja kun me nyt oltiin mummon, mun äitin, mun siskon kanssa, niin mä halusin keskittyä siihen niin kuin läsnäoloon. Joten tässä on nyt meidän Tallinnan reissusta vähän klippejä. Kaiken kaikkiaan on tosi kiva päästä tyttöjen kanssa tolleen noin pikkureissulle etelään.
Mä pahoittelen, että Molli täällä nyt haukkuu, se kuulee hissin ääniä. Nyt mä jatkan meikkaamista. Emil tuli just sisään. Mun pitää olla nopea. Kohta me aletaan kantaa näitä kamoja tonne autoon, joten mä keskityn nyt tähän näin. Ja nähdään kohta. Muuttoruokaa. Jai! Nyt on auto täynnä kamaa. Eka lastillinen. Eiks se? Kyllä tähän pitää tottua. Siis ai että. Mä lopetin sit kuvaamisen tossa, muistaakseni, siis se eka ilta perjantai, kun me tuotiin tänne suurimman osan kamoista, koska mä ajattelin, että ei kukaan välitä niistä, vaan sitten se valmis tuote. Elikkä nyt mä voisin näyttää, että meidän koti näyttää tällä hetkellä. Täällä on vanhat kalusteet vanhasta kämpästä ja ne tulee olemaan täällä nytten sen verran, kun periaatteessa kunnes löydetään kivat kalusteet, mitkä me halutaan ja jotka sopii tähän fiilikseen ja vibeen, mikä tässä asunnossa on. Vanhassa kämpässähän oli musta keittiö, niin sinne sopi kalusteita, jossa oli niinku mustia detaljeja tai yksityiskohtia. Mutta sitten tässä kämpässä taas on valkoinen keittiö, niin se muuttaa sen koko gamein sitten taas. Et nyt me ollaan suunniteltu, että tänne tulisi sellainen valkoinen kulta beige teema. Mutta pikkuhiljaa me nyt asutaan täällä ja fiilistellään ja sit ostellaan sen mukaan, mikä tuntuu hyvältä myös lompakolle. Mutta ihan voidaan aloittaa tästä näin, missä mä seison tällä hetkellä, eli olohuone. Tää on valoisin ja isoin huone. Se oli yksi kriteereistä, että on luonnonvaloa aika paljon, koska tuossa vanhassa kämpässä tuntui, että se jäi vähän puuttumaan. Mutta eli sohva, samat kaikki kuin vanhassa kämpässä. Matotkin on, mutta niitä me kirotaan, koska täällä on valkoinen lattia ja juuttimatosta lähtee koko ajan sellaista ällöä puruu, niin täällä imuroidaan joka päivä. Sitten mennään tänne päin. Täällä tulee heti vessa oikealla. Se näyttää nyt tältä. Tää on vähän tilavampi kuin vanha vessa. Tuohon tulee vaipavaihto, toi alusta ja sitten tänne me ollaan kehitetty tällainen ratkaisu, kun ei ollut oikein mitään niin kuin, mahdollisuutta hankkia lisää kaappitilaa. Ainakaan tällaisella niin kuin nopealla varoitusajalla ilman, että hirveästi lähtisi poraamaan sun muuta. Sitten tänne tullaan makkariin. Täällä on ihan samalla lailla samat kalusteet vielä. Ja sitten päästään kolmanteen kriteeriin, eli parvekkeelle. Tää on iso lasitettu partsi, jonne me saadaan kesäksi ostettua sitten kivat kalusteet ja sitten herra pääsee sinne nukkumaan päikkäreitä, niin se on tosi jees. Sitten, jos me nyt katsotaan tänne päin, niin nämä on esimerkiksi sellaiset, jotka me uusittiin täysin. Eli me ostettiin Ikeasta, saatiin itse designata nämä niin kuin sisältä, totta kai ulkoa. Nämä nyt on ihan tylsät kaapit, mitkä meillä on täällä meidän huoneessa, mutta kun me mennään herran huoneeseen, niin mä haluan näyttää sen teille. Mut jatketaan nyt eteenpäin. Tässä tulee sitten eteinen todella kapea ja se oli 2 päivää jo siitä kun me muutettiin, niin mä sanoin, että me tullaan kiroamaan ton eteisen kokoa, kun meillä on vaunut ja lapsi. Herran huone on tällä hetkellä Emilin työhuone ja todella vaiheessa. Tää on tällainen varasto. Eli täällä on nyt vanha kaukalo, täällä on vaunut, täällä on sänky, mutta toi sänky tulee sitten meidän makkariin. Ja itse asiassa
kalusteet tähän huoneeseen on nytten matkalla tänne. Me tilattiin ne, mutta ei oteta mitään stressiä siitä, että lastenhuone pitäisi olla valmiina, kun hän syntyy, koska eihän täällä tule nukkumaan pitkään aikaan. Mutta tässä on nyt nämä kaapit, jotka mä halusin näyttää. Me keksittiin designata ne silleen, että tässä on niin kuin pienen ihmisen vaatteiden kokoinen tällainen rekki ja sitten parasta kaappitilaa, eli laatikkoa, niin sitten on tää niin kuin loput tästä. Mutta that's about it. Voidaan mennä tästä näin sitten vaan keittiöön. Tää on ihanan avara. Paljon työtilaa, se puuttu vanhassa asunnossa sekin, joten täällä nyt sitä on oikein kunnolla. On ollut kyllä ihan tarpeen, että täällä on ollut kiva järjestää kavereille vähän jotain illanistujasta sun muuta, kun ei mene ihan ahtaaksi. Totta kai tässä on tää väliseinä, joka sitten eristää yleensä niin, että jos mä duunailen keittiössä, niin en hirveästi pysty seurustella toiselle puolelle, mutta kuitenkin tosi ihanaa. Ja ollaan tosi tyytyväisiä tästä. Täältä näin tullaan takas olkkariin ja tossa näkyy, niin kuin näkyykin, niin ruokapöytä. Ja se on vanha ja tuttu ja turvallinen, mutta sekin lähtee vaihtoon. Ja mä haluaisin pyöreän pöydän, että se tulisi niin kuin suunnilleen tohon ja sitten uutta mattoa ja kaikkea tällaista. Joka tapauksessa tässä nyt on meidän uusi koti. Nyt te tiedätte, miten me asutaan. Joo. Ei muuta kuin nähdään kohta.